Tervetuloa Ajassa-ohjelman pariin. Tämänkertainen ohjelma viipyilee Helsingin hovioikeuden aulassa ja tapaamme siellä Päivi Räsäsen. Häntähän on viety kuulustelusta toiseen, vähän niin kuin Kristusta itseään. Kysymys on uskonnon ja sananvapaudesta. Hovioikeus käsitteli Päivi Räsäsen asiaa tässä syys-elokuun vaihteessa. Ja käymme nyt asiaan käsiksi. Katsotaan, mitä Päivi itse ajattelee oikeudenkäynnistä. Tapaamme myös valtion syyttäjän ja muitakin henkilöitä tässä ohjelmassa. Siirrytään hovioikeuden puolelle. Vapaus uskoa, oikeus sanoa. Vapaus uskoa, oikeus sanoa. Vapaus uskoa, oikeus sanoa. Vapaus uskoa, oikeus sanoa. Vapaus uskoa. Olemme täällä Helsingin hovioikeuden edustalla ja odottelemme kansanedustaja Päivi Räsäsen tuloa. Tänne on saapunut jälleen tänään oikeudenkäynnin toisena päivänä runsas joukko mielenosoittajia, eli kannustajia. Ja toivottavasti saamme lyhyen haastattelun Päivi Räsäseltä ennen kuin hän menee tuonne oikeussaliin vastailemaan syyttäjän kysymyksiin. Hyvää huomenta. Saanko tehdä muutaman kysymyksen syyttäjälle? Kyllä joo, mutta jos mä menisin ensin tuonne... Jos nopeasti tässä kysyisin pari kysymystä, sopiko näin? Mistä aiotte syyttää Räsästä tänään? Räsästä on syytetty kolmesta kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, niin kuin syytekirjelmässä on kerrottu. Ja miltä tämän päivän ohjelma näyttää? Tänään on ollut vuorossa Räsäsen ja Pohjolan kuuleminen ja sitten loppulausunnot. Kiitos tästä. Olemme täällä hovioikeuden ulkopuolella. Mika Ebelin, mitä ajattelet tästä oikeudenkäynnistä? No siis tämä on hyvin vakava paikka, koska tässä yritetään rajoittaa sanan ja uskonnon vapautta ja meidän kristittyjen perusoikeutta, oikeutta ilmaista meidän uskomme toisillekin ihmisille. Mitä arvelette oikeudenkäynnin päätöksestä? No, minä olen luottavaisin mielin. Käräjäoikeudesta tuli yksimielinen päätös ja minun on vaikea kuvitella, että hovioikeudessa se muuttuisi. Jos se muuttuisi? Se olisi hyvin vakava paikka. Olen itse asiassa miettinyt, että pitäisikö minunkin ilmoittautua, että minäkin uskon Raamattuun. Minkä verran olet tavannut täällä kansainvälistä mediaa? Oletko jutellut heidän kanssaan? Kyllä olen jonkin verran, että täällähän on ADFI:stä ja sitten on tuolta Citizen Go:sta. On minusta hyvin rohkaisevaa, että he on tullut tänne saakka tukemaan meitä. Mikä heitä motivoi? Se on juuri se, että puolustaa niin kuin sana- ja uskonnonvapautta koko Euroopassa. Ja minusta on hyvin puhuttelevaa, kun Unkarissa on ollut merkittäviä mielenosoituksia meidän tueksi. Ja kun siellä televisiossakin sanoo unkarilainen, että he toivovat, että Länsi-Euroopassa me saisimme saman vapauden kuin heillä on Unkarissa, koska täällähän on usein Unkaria katsottu toisella silmällä. Olen syytettynä kiihottamisen rikoksesta, koska olen julkaisijana vastuussa siitä pamfletista, jonka Päivi Räsänen kirjoitti vuonna 2003 mieheksi ja naiseksi. Hän heidät loi. Homosuhteet haastavat kristillisen ihmiskäsityksen. Mitä arvelet oikeudenkäynnin kulusta tänään? No, tänään kuullaan siis meitä syytettyjä ja sen jälkeen annetaan loppulausunnot. Tähän mennessä ei ole mitään oikeudenkäynnissä varsinkin tullut uutta käräjäoikeuden jälkeen. Ja varmaan niin kuin ehkä tarkennetaan niitä argumentteja puolin ja toisin, mitä pöydällä jo on. Minkälaista päätöstä odotat itse? No, odotan vapauttavaa päätöstä. Käräjäoikeuden tuki oli, vapauttava tuomio oli yksimielinen. Ja koska syyttäjällä ei ole mitään uutta tuotavaa, niin lähden siitä, että Suomen oikeusvaltioperiaate toteutuu myös täällä ja saamme vapauttavan tuomion. Hyvin usein käytä hovissa asiat muuttuvat. Mitä ajattelet siitä? No kyllä, hovin tehtävänä on niin kuin perätä tarkkaan käräjäoikeuden päätös. Ja tietenkin olemme valmiit siitä menemään sitten korkeampaan oikeuteen, jos hovioikeuden tuomio muuttaisi käräjäoikeuden vapauttavan päätöksen. Pyydetään sitä taivaalliselta isältä, että tänäänkin saataisiin Päivin kanssa antaa hyvä todistus, joka ei ketään vastaan, vaan meidän kaikkien puolesta ja hyväksi. Eli joka aamu on armo uusi siihen turvat, ja saamme tämänkin päivän käydä. Kiitos teille, kun olette täällä paikalla tänään. Joo.
Päivi Räsänen, sinua on viety tai teitä on viety pitkin oikeussaleja tässä ihan niin kuin Kristusta itseään. Miltä tuntuu? Kyllä tämä on ollut aika absurdia, että jos ajattelen sitä historiaa, mitä itse olen julkisessa elämässä ollut, kansanedustajana ollut, niin en olisi ikinä uskonut, että tällaiseen tilanteeseen joudun. Niistä ajatuksista, vakaumuksista, joita olen pitänyt esillä koko aikuiselämäni ajan. Nyt on hovioikeuden istunnon toinen päivä alkamassa. Tällä hetkellä hiukan jännittää, koska nyt minua tullaan kuulemaan. Eilisen päivän jouduin kuuntelemaan syyttäjää ja niitä mielestäni valheellisiakin syytöksiä lausunnoistani. Kyllä tämä prosessi on ollut hyvin niin kuin merkillinen ja mä ajattelen, että tässä mennään hyvin syvälle sekä kristillisen uskon peruskäsitteistöön. Täällä ollaan keskusteltu synnistä, täällä ollaan keskusteltu Raamatusta, Raamatun luotettavuudesta ja sitten toisaalta tässä on hyvin syvästi kysymys sananvapaudesta ja uskonnonvapaudesta. Mä ajattelen, että on todella tärkeää nyt puolustaa kaikin voimin sananvapautta, puolustaa oikeutta, pitää esillä ihan klassisen uskon peruskäsityksiä avioliitosta, ihmisyydestä, koska jos nyt näistä tulisi tuomio, niin kyllä se tarkoittaisi käytännössä sitä, että hyvin monet muutkin kirjoitukset, radio-ohjelmat, saarnat olisivat vaakalaudalla. Että koska tahansa sitten voitaisiin vetää oikeuteen myös muita ihmisiä tästä, tämän takia. Ja koen, että mä oon nyt vähän semmoinen ennakkotapaus ja myös ehkä minua on käytetty jonkinlaisena varoitusmerkkinä, että miten käy, jos puhuu avoimesti ja vapaasti. Eli itse sitä toivon ja rukoilen, että tästä tulisi vapauttava tuomio, jolloin tästä hovioikeudesta, siis korkeammasta oikeusasteesta, tulisi ennakkotapauksen luonteinen päätös, joka vahvistaisi sananvapautta. Eli ajattelette näin, että tämmöinen prejuridinen kuvio olisi hyvä? No se olisi hyvä. Tietenkin mulle olisi riittänyt se käräjäoikeuden tuomio. Että käräjäoikeushan vapautti kaikista näistä kolmesta syytteestä ja se olisi ollut riittävä. Mutta ajatellen sitten muita vastaavia mahdollisia tulevia tapauksia tällä on ennakkotapauksen luonne. Totta kai sitten jos se menisi vielä korkeampaan oikeuteen, niin sitten saataisiin vielä vahvempi päätös. Mutta se on sitten ihan seuraava askel. Tämä on ollut kova maratoni. Miten jakselette? Kyllä mä jaksan. Ja olen todella kiitollinen kaikesta tuesta, mitä on omalta perheeltäni saanut. Ja sitten myös kaikesta rukoustuesta. Ja mä uskon, että rukouksiin on vastattu ja rukoukset on kuultu. Ja nyt tietysti oma rukoukseni on se, että olisi viisautta vastata tuomari edessä myös sitten oikealla tavalla kysymyksiin. Mutta niin täällä on käynyt myös kansainvälistä mediaa. Millä tavalla kansainvälisen median kysymykset ovat eronneet suomalaisen median kysymyksistä? No kansainvälisessä mediassa on ihmetelty sitä, että miten tämä on mahdollista Suomessa. Ja mun täytyy sanoa, että mä en oikein pystynyt vastaamaan siihen kysymykseen. Että koska kyllä nämä esimerkiksi kansainväliset lakimiehet, joita täällä tänäänkin on läsnä, niin ovat arvioineet, että tämä on niin kuin vakavin kristittyjen sananvapautta uhkaava prosessi, mitä nyt läntisissä maissa on toistaiseksi tapahtunut. Ja ehkä se on puhutellut aika paljon sitten näitä eurooppalaisia kristittyjä ja myös tuolla Amerikan puolella, että jos Suomessa, jolla on kuitenkin hyvä maine sanan- ja uskonnonvapaudessa, ja laillisuusperiaatteessa, samoin kuin pitkät juuret kristillisessä historiassa. Jos Suomessa voi tapahtua tätä, että niin kun ihminen joutuu ihan perinteisten kristillisten uskon opetusten vuoksi poliisikuulusteluihin, 13 tuntia siellä monta kertaa, Raamattu edessä, kysytään kristinuskon perusasioita ja sitten joutuu vielä käräjille, niin eikö se voi tapahtua muuallakin? Eli tavallaan siitä huolesta, että
jos täältä tulee kielteinen ennakkopäätös, niin tämä voi levitä muihinkin maihin. Se on ehkä ollut se huoli, mikä näitä kansainvälisiä toimijoita on tänne ajanut. Niin tällä hetkellä jonkun tilaston mukaan 340 miljoonaa kristittyä on vainottu eri tavoin. Koetko tämän itse vainoksi? No, mä en ole nimittänyt tätä vainoksi, koska tiedän sen, että vaino todella niin kuin valtava määrä ihmisiä kokee fyysistä väkivaltaa ja jopa kuolemanvaaraa, ja siitähän Suomessa ei ole kysymys. Eli meillä on vankilatkin on ihan hyvä tasoisia ja tässä on lähinnä sakkorangaistukset uhkana ja en näin ole kokenut, enkä rohkene tässä käyttää sanaa vaino, mutta sen olen sanonut, että jos tässä tulisi tuomio, niin silloin se saattaisi tarkoittaa jonkinasteisten vainojen alkamista Suomessa. Mitä ajattelet siitä, että sinua syytetään sellaisesta, mitä et ole sanonut? Se on ollut se kaikkein vaikein osa tätä prosessia, koska on levinnyt jopa ulkomaille uutisia, että Suomesta löytyy joku sellainen kristityksi itseään nimittävä poliitikko, joka sanoo, että Jumala ei ole luonut osaa ihmisiä. Tai että hän pitää toisia ihmisiä alempiarvoisina kuin toisia. Ja nämä on ollut kipeitä itselle, koska en tietenkään näin ajattele. Ja olen aina siitä puhunut, että Jumala on luonut kaikki ihmiset omaksi kuvakseen. Kaikki me ollaan samanarvoisia keskenämme, me ollaan samanarvoisia Jumalan edessä. Ja me kaikki ollaan myös syntisiä, me ollaan ihan samalla viivalla Jumalan edessä. Kaikki olemme ihan yhtä lailla armon tarpeessa. Eli me ollaan kyllä hyvin syvästi kaikki samanarvoisia, ja se on täysin mun vakaumustani vastaan, että niin kuin joku toinen ihminen olisi jonkun tekonsa vuoksi alempiarvoinen. Onko tässä kyse poliittisesta ajojahdista? Mä en usko, että tässä on varsinaisesti poliittisesta ajojahdista kysymys, mutta sen sijaan minut on varmaankin valittu tähän sen takia, että olen julkisuudessa oleva henkilö ja että mulla on niin sanottua vaikutusvaltaa. Siis syyttäjä toi eilen hyvin selkeästi esiin sen, että Päivi Räsänen on henkilö, joka on ollut pitkään kansanedustaja, on ollut ministeri, on ollut puolueen puheenjohtaja ja on ollut eduskuntaryhmän puheenjohtaja, eli hän on poliittisesti erittäin vaikutusvaltainen henkilö. Eli tämä on se syyttäjän näkemys, ja mä luulen, että tämä on se syy, minkä takia juuri minun puheeni ovat tähän valikoituneet, koska onhan näitä puheita monet muutkin puhuneet. Päivi Räsänen, kiitos tästä haastattelusta. Hollantilaiset toivat juusta, minulla ei sitä ole, mutta toivotaan menestystä tähän istuntoon. No niin, kiitos paljon, ja eilen jo maisteltiin juustoa ja juusto oli hyvää. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitos, kiitos. Kello 9 alkaa Päivi Räsäsen kuuleminen täällä hovioikeuden salissa 3, ja katsotaan, miten tämä oikeudenkäynti sujuu. Sitä emme pysty kuvaamaan, paitsi ehkä ihan alkua hieman. Istunnon jälkeen saamme varmasti kuulla sitten uudelleen mahdollisesti Päivi Räsäsen ajatuksia. Thank you.
Kansanedustaja Päivi Räsänen kiisti hovioikeudessa linkittäneensä homouden pedofiliaan ja totesi myös, että hän ei ota kantaa eheytyshoitoihin. Räsästä syytetään kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Valtionsyyttäjä vaatii hovioikeudessa Päivi Räsäselle tuomiota ja 120 päiväsakon erää. Hovioikeus antaa tuomionsa marraskuun loppuun mennessä. Päivi Räsänen sanoi hovioikeuden kuulemisessa, että hän edelleenkin seisoo tekstinsä takana. Hän tosin myöntää myös, että pamfletin tiedot ovat vanhentuneita. Räsästä kohtaan nostetut syytökset liittyvät hänen kirjoituksiinsa vuosilta 2004 ja 2019, mutta myös Yle Radio-ohjelmassa vuonna 2019 hänen esittämiinsä kantoihin. Ratkaisu asiaan siis annetaan myöhemmin, viimeistään marraskuun loppuun mennessä. Pamfletissahan Räsänen käsitteli luomiskertomusta todeten, että Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi. Ja hän totesi siellä myöskin, että homosuhteet haastavat kristillisen ihmiskäsityksen. Oikeudessa Räsänen kertoi mielenkiintoisen ajatuksen. Hän sanoi, että hän teki tämän 24-sivuisen pamfletin, joka nyt siis on syytteen yhtenä kohtana kahdessa päivässä. Ja kirjoituksessa hän hyödynsi omien sanojensa mukaan 90-luvulla saamiaan lääketieteellisiä oppeja sekä tietysti myöskin Raamattua. Hän totesi myöskin oikeudessa, että pamfletti on tarkoitettu seurakunnan opetuskäyttöön. Räsänen sanoi oikeudessa, että kirjoituksen tarkoitus oli lisätä tietoisuutta ja myönteistä asennetta ja kunnioitusta seksuaalivähemmistöjä kohtaan. Syyttäjä myös syytti pedofilia väitteellä. Syyttäjä oli oikeudessa sitä mieltä, että Päivi Räsänen ja hänen kirjoituksistaan saa sellaisen käsityksen, että homot olisivat pedofiileja. Tämän Räsänen kiistää jyrkästi. Hän totesi näin, että en ajatuksissa, en sanoissa, en missään kytkenyt homoseksuaalisuutta pedofiliaan. Korostan, että kohdassa puhutaan aikuisista miehistä. Tässä kirjoituksessa ei puhuta homomiehistä, totesi Räsänen oikeudessa. Kaiken kaikkiaan tämä Päivi Räsäsen oikeudenkäynti on saanut lähes farssin piirteitä. Prosessi on ollut pitkä, käräjäoikeus vapautti hänet, mutta nyt kuluneen viikonvaihteen aikana tosiaan Helsingin hovioikeudessa hän oli jälleen vastaamassa syytteisiin. Ja voidaan todeta varmasti näin, että pitkä julkinen käsittely, vaikka tuossa viittasin farssiin, ei ole pelkkää näytelmää. Voidaan kysyä, millä tavalla tälle ihmiselle, Päivi Räsäselle, voidaan korvata henkinen kärsimys, riepottelu median kynsissä, perheen kenties pahoinvointi ja julkisuus kuukausi toisensa jälkeen ja jopa vuodesta toiseen. Ja toisaalta voidaan kysyä, millä tavalla voidaan korvata se ahdinko, johonka väärät perättömät syytteet ovat hänet vieneet. Nähtäväksi jää, millä tavalla hovioikeus päättää asiasta, sen päätöksen saamme marraskuun loppuun mennessä. Syyttäjä vaatii Juhanna Pohjoselle 60 päiväsakkoa ja Luther-säätiölle yhteisösakkoa, joka olisi suuruudeltaan 0,6% säätiön pääomasta. Miten tämä äskeinen istunto mielestäni meni? Se meni ihan hyvin sinällään. Kaikki keskeinen on tuotu esiin. Ja, seuraavaksi vielä tuodaan sitten oikeudelliset argumentoinnit ja se kuuluu sitten siihen loppulausuntoon. Tämä Päivi Räsäsen prosessi on ollut varsin pitkä. Odotatteko, että tämä vielä jatkuu? Siis on vaikea spekuloida tällä hetkellä. Se riippuu aika pitkälti lopputuloksesta. Tietenkin, jos me tämän voitamme, niin silloin se on syyttäjän asia, että valittaako hän korkeimpaan oikeuteen. Mutta jos jokin syyte menestyy, niin todennäköisesti me valitamme sitten korkeimpaan oikeuteen. Kansainvälinen media on myös ollut kiinnostunut tästä prosessista. Mitä noin puolustuksen näkökulmasta voitte sanoa kansainvälisen median reaktiosta? No ei se varsinaisesti tähän asiaan ole vaikuttanut muutoin kuin siinä, että ihmisiä on paljon. Mutta juristina hoidetaan tätä oikeudenkäyntiä ja juristin tehtävä on ainoastaan vakuuttaa tuomari eikä media. Siinä mielessä ei se sinällään meihin vaikuta. Minkälainen tämä on sananvapauden ja uskonnonvapauden näkökulmasta kokonaisuutena tämä prosessi? No mä ehkä sanoisin, että jos unohdetaan prosessi ja mietitään tätä
oikeuskysymystä, niin tämä on erittäin keskeinen. Kiihottamispykälää ei ole uskonnollisesta näkökulmasta tulkittu korkeimmassa oikeudessa. Ja korkein oikeus on antanut aika vähän kiihottamispykälää koskevia ennakkotapauksia. Silti kiihottamispykälä on yksi vihapuheen lainsäädännön sovelletuimpia pykäliä alioikeuksissa. Eli korkein oikeus joutuu linjaamaan kiihottamispykälän sisällöstä tarkemmin, ja sen takia tämän kaltainen juttu tulee ennen pitkää päätymään korkeimpaan oikeuteen. On se sitten tämä tai sitten jokin vastaava ratkaisu, jokin vastaava prosessi. Miten harvinaista on se, että tällaisia teologisia kysymyksiä käsitellään oikeudessa? Se on äärimmäisen harvinaista. Osin se johtuu siitä, että meillä ei ole muuta vastaavanlaista rikospykälää, jossa se olisi mahdollista. Ja tämä on ensimmäinen kerta tietääkseni, jossa tätä pykälää tulkitaan tästä näkökulmasta. Myös hovioikeudessa. Voin olla väärässä, mutta tämä on käsitykseni. Korkein oikeus ei tämän tyyppisiin kysymyksiin ole ottanut kantaa. Jos Päivi Räsänen häviää tämän oikeudenkäynnin, minkälaisia vaikutuksia sillä saattaisi olla tulevaan lainsäädäntöön? Se on juristin vaikea arvioida. Se on tietysti hallituksen asia. Tietysti korkein oikeus tekee linjavedon, ja siihen sisältyy tyypillisesti myös oikeuspoliittinen aspekti, jolloin se, miten tätä kiihottamispykälää tulkitaan vastaisuudessa, niin muuttuu. Mutta onko sitten Suomen hallitus tyytyväinen siihen, niin se on sitten sen asia. En voi siihen kommentoida varsinaisesti poliittiseen puoleen. Niilo Räsänen, tässä on nyt tauko menossa. Istunto päättyy juuri äsken täällä hovioikeudessa. Minkälaiset mietteet on puolisolla, Päivi Räsäsen puolisolla? No, täytyy sanoa, että tässä vaiheessa jo alkaa olla helpottunut olo, koska tämä nyt oli viimeinen puheenvuoro Päiviltä tähän oikeusprosessiin liittyen. Eli jos syyttäjä tästä jatkaa tai jos meille tulisi tuomio, niin sitten korkeimmassa oikeudessahan ei enää kuulla osallistujia tai näitä osapuolia. Eli nyt on sitten kaikki tehty, mitä on ollut tehtävissä Päivin osalta. Tietysti nyt on vielä sitten Matti Sankamolla tämä loppupuheenvuoro, ja se tietysti on myös hyvin merkittävää, mutta nyt syytettyä on kuultu ja nyt on kaikki sanottavaa sanottu. Miten arvioit Päivin onnistumista? No, minun mielestä onnistui erittäin hyvin. Tietysti me on vähän jäävi sanomaan puolisona, mutta iloitsin kovasti, ja kyllä tuossa monia tuli minulle sanomaan, että erittäin hyvä puheenvuoro Päiviltä. Että kyllä koin, että hän keskeiset asiat pystyi kiteyttämään lyhyessä ajassa. Mitä ajattelet siitä, mikäli Päivi ei voita tätä oikeudenkäyntiä, niin miten jaksatte jatkossa? No, sen jälkeenhän tämä varmasti menisi sitten korkeimpaan oikeuteen, mutta siellähän on vain materiaali käsiteltävänä, eli enää henkilöitä ei kuulla, eli se on sitten odottelua. Tämä on ollut aika pitkä maratoni teille perheenä. Mistä voimat? No, tietysti tähän on jo oikeastaan tottunut. Sitä on vaikea sanoa, että mistä kaikesta se voima on tullut, mutta minä uskon, että tämä on ollut suuremmissa käsissä, ja hirmu monet on rukoillut tämän asian puolesta, myös me. Ja on toisaalta ollut sitten hyvinkin levollinen olo keskimäärin. Tietysti sitten aina näin oikeuskäynnin edellä, niin totta kai siinä on vähän hermostuneisuutta ja jännittäneisyyttä, ja se kuuluu asiaan, mutta täytyy sanoa, että ottaen huomioon tämän medianäkyvyyden ja minkälainen mylly ja miten vakavista syytöksistä on kysymys, niin siihen nähden ihan levollisin mieli. Tässä on monet olleet sitä mieltä, että kyse on ajojahdista. Oletko itse sitä mieltä? No, täytyy sanoa, että kyllä siinä on vähän semmoinen tuntu ollut, että kun syyllinen tiedetään, niin sitten rikoskin keksitään. Ja täytyy myös ihmetellä sitä, että
että tässä on vähän semmoinen näytös oikeudenkäynnin tuntu, että tulee mieleen noin veronmaksajan näkökulmasta, että voisiko käsitellä ihan oikeita rikoksia täällä tuomiolaitoksessa, varsinkin kun samalla sanotaan, että resurssit on pienet, että miksi ihmeessä niin tämmöinen asia viedään sitten oikeussaliin. Varsinkin kun on vielä kysymys siitä, että on hengellisistä asioista pohjimmiltaan kysymys, mitkä ei ollenkaan kuulu sinne oikeussaliin. Me itse olet teologi myös. Miltä se kuulosti täällä oikeussalissa, kun tällaista teologista kysymystä käsitellään? No erittäin omituiselta. Ja sitten kun vielä kuuli niitä syyttäjän teologisia perusteluja, hänellä oli selkeästi niin kuin mielenkiintoa teologiaan, koska ei nuo kysymykset kuulu tänne saliin. Mutta ne oli kyllä niin perusvirheellisiä ja ymmärretty niin kuin kristinuskon ydinasia niin kuin täysin väärin. Ja siitä kun lähdetään sitten oikeussaliin, niin kyllähän se on aikamoinen soppa. Niilo Räsänen, kiitos tästä haastattelusta. Joo, kiitos. Sinua on kuultu juuri äsken tuolla istunnossa. Minkälaiset ovat fiilikset nyt? No kyllä on tosi hyvät fiilikset nyt, että koen, että sain vastata juuri niihin kysymyksiin, mitkä oli mielen päällä ja joita syytöksiä eilen syyttäjä esitti. Ja sain myös ikään kuin ampua alas sellaiset väärät tulkinnat ja väärät syytökset, joita näihin kirjoituksiin ja lausuntoihin kohdistui. Ja on kiinnitettävä huomiota, että monet näistä tulkinnoista ovat sellaisia, että en ole kuullut niitä missään muualla kuin syyttäjäajattelussa. Et itselleni on tullut esimerkiksi tästä Ruben Stiller radio-ohjelmasta niin ihan pelkästään myönteistä palautetta. Et en ole kuullut kenenkään muun esittävän, että niitä olisi koettu jollain tavalla solvaavina. Niin tässä on vielä jäljellä nyt sitten puolustuksen puheenvuoro, eikö niin? Nyt on jäljellä loppulausunnot. Eli puolustus antaa loppulausunnon ja samoin sitten itse asiassa syyttäjä antaa myös loppulausunnon. Ja sitten sen jälkeen hovioikeus tekee ratkaisun, mihin menee varmaan muutama viikko, että ratkaisu saadaan. Ja kohta siirrymme tuonne oikeussaliin jälleen. Minkälaisin miettein menet sinne nyt? No nyt on ihan helpottunut mieli. Minua ei enää kuulla. Eli tämä oli nyt se kuuleminen, joka on jo suoritettu. Mutta tietysti nyt toivon parasta, että asianajajat Matti Sankamo ja Jyrki Anttinen onnistuvat näissä loppulausunnoissa vakuuttamaan vielä tuomariston. Näin toivomme täältä hovioikeuden aulasta. Näin tällä kertaa Ajassa ohjelmassa. Ensi viikolla puhumme aivan toisesta aiheesta. Jäämme katsomaan ja odottelemaan hovioikeuden päätöstä, joka tulee marraskuun lopulla.